Sami Vinkkinen, tervetuloa. Kiitos Seppo. Tosi mukava tulla ja hieno, että järjestetään tässä Skype. Ja niin kuin kaikki näkee, niin terveisiä saunasta. Koronatilanteen takia meilläkin on perheessä kaikki etätöissä ja tämä oli sitten ainoa nurkka, mikä oli vapaana, niin täällä sitä sitten ollaan. En laittanut kiuasta päälle kuitenkaan, että No se on eihän hyvä. niin kuumaa vielä väri. Joo, tässä elämäntilanteessa välillä tuppaa tulemaan hiki ilman saunaakin. Niin on, ja siis oikeasti tämä itse aika ratkaisu paikka, tämä, niin kuin jos miettii tätä ylipäätänsä meidän päivän teemaa, niin saunahan on joka tapauksessa suomalaisille semmoinen paikka, mihin mennään rentoutumaan. Ja tuossa ennen Skype alkoi lyhyesti puhuttiin siitä, että mikä oikeastaan niin kuin auttaa ihmisen immuniteetissa, niin kyllä se yksi avainasia on rentous. Ja sitä kautta se immuniteetti sitten myös pääsee nousemaan ja palautumaan. Kyllä. Joo, me ollaan tutustuttu aikoinaan ihan muistaakseni ensimmäisen kerran NLP-kurssien muodossa ja sen jälkeen olen osallistunut muutamallekin hypnoosikurssille. Mutta vielä ennen kuin päästään sut ihan ääneen ton hypnoosikurssin esittelyn kanssa, niin haluan kertoa kuitenkin oman kokemuksen siitä, tavallaan siitä tiedosta ja oivalluksesta, joka tuli ihmisten seuraamisesta, puhumisesta, kuuntelemisesta ja siitä, että miten saa parhaan yhteyden omaan semmoiseen luotettavaan, varmaan sisäiseen tietoon, josta tulee koko ajan semmoinen vakaa fiilis, vaikka mitä tapahtuisi. Ja se tuli esille ja on mukana myöskin sun verkkokurssissa se materiaali, ja se on niin vakaasti elämässä mukana kaikissa tapahtumissa, kaikessa tapaamisessa, vaikka sitä ei enää ajattele, mutta kyllä se jäi hienosti takaraivoon. Mutta okei, nyt mä annan sulle puheenvuoron, koska mahtavaa, että oot mukana meidän kulta-ajan kaupan tarjonnassa hypnoosikurssin muodossa. Mutta kerro lisää, mistä on kysymys? Joo, kiitos. Siis ensinnäkin tosi kiva olla mukana siinä ja mun mielestä se on yksi oikeastaan tärkeimpiä syitä, miksi mä teen tätä työtä, niin on ihmisten hyvinvointi ja sen lisääminen. Ja eihän sitä nyt tarvi olla niin kuin mikään ruudinkeksiä, kun ymmärtää sen, että kuinka niin kuin valtavasti meidän ajattelu vaikuttaa siihen meidän todellisuuteen. Ja mä itse kun lähdin tälle niin kuin itsetutkimuksen matkalle ja lähdin opiskelemaan hypnoosia ja NLPtä, niin mä olin itse semmoisessa tilanteessa, että mä olin itse niin kuin aika väsynyt, aika uupunut, ja sitten mä jotenkin niin kuin mietin, että kyllä tässä elämässä niin kuin täytyy olla jotain muutakin kuin tämä niin kuin perinteinen niin kuin työnteko ja puurtaminen, ja edelleenkin mä teen töitä varmaan yhtä paljon kuin silloin, ellei jopa enemmänkin, mutta se niin kuin ajatusmaailma on täysin erilainen. Ja jos miettii tätä niin kuin tulevaa kurssia, mikä tässä nyt on saatavilla, niin tämä kurssi porautuu siihen sun mielen ytimeen. Tämä antaa kaikille osallistujille lähtötasosta riippumatta sellaisia työkaluja, millä voi vaikuttaa niin kuin todella radikaalisti siihen omaan hyvinvointiin. Ja jos sä nyt katsot tätä niin kuin meidän Skypeä tai tätä niin kuin äänitystä, niin ota nyt ihan semmoinen pieni hetki aikaa ja katso vaikka ympärille. Ihan niin kuin Seppokin voi siinä katsoa ympärille, että okei, tämä on nyt tämä paikka, missä mä oon. Ja niin hassulta kun se vaikuttaakin, niin mehän otetaan aika lailla itsestään selvänä se meidän ympäristö, eli se, missä me ollaan ja eletään ja asutaan. Että mä oon nyt saunassa. Ja vuosien saatossa tämä piste, missä me kaikki nyt ollaan, niin tämä on itse asiassa se kulminaatio, mihin mun ajattelu on mut johtanut. Ja tämä on nyt se fyysinen, tämä on mun ajattelun fyysinen ilmentymä, on tämä ympäristö, missä mä oon. Ja mä luulisin näin, että jos mä kysyisin, että kuinka moni teistä uskoo, että sun ajatukset vaikuttaa siihen, mitä sun ympäristössä tapahtuu, tai mitä sun elämässä tapahtuu, niin vaikka 100% ihmisistä nostaisi kädet ylös, käden pystyyn. Että joo, kyllä, mun ajatukset vaikuttaa siihen, että mitä mun elämässä tapahtuu. No niin kuin sen periaatteen ymmärtää, että jos meidän ajatukset vaikuttaa siihen, mitä meidän elämässä tapahtuu, niin se on loppujen lopuksi aika hämmästyttävää, että kuinka vähän me kiinnitetään huomiota siihen, että mitä me ajatellaan ja miten me ajatellaan. Ja tämä kurssi on
niin kuin erityisesti sitä varten, missä mä opetan itsehypnoottisia keinoja. Eli semmoisia keinoja, millä jokainen ihminen voi nopeasti ja tehokkaasti muuttaa ja kehittää sitä omaa ajattelua siihen suuntaan, että ensinnäkin se sun sisäinen tunne ja sisäinen olo lähtee muuttumaan siihen suuntaan, että susta tulee entistä niin kuin voimakkaampi, entistä hyvinvoivempi, entistä aikaansaavempi. Ja se, että kun se sun sisäinen tila muuttuu, niin se on lähtökohta sille, että riippumatta siitä, missä ympäristössä sä oot tällä hetkellä, niin sä voit lähteä muuttamaan myös sitä sun ympäristöä. Ja tiedätkö, sen mun mielestä Seppo tässä on parasta, että se on ihan sama, mitä tuolla maailmassa tapahtuu. Että onko siellä koronapandemia, onko siellä lamaa, onko siellä taantumaa. Niin jokainen meistä luo lopulta sen oman yksilöllisen todellisuuden niillä omilla ajatuksilla. Ja jos oikeasti nyt ihminen, tai moni meistä kärsii nyt ylipäätänsä siitä, että mediasta tulee valtavasti informaatiota koko ajan tähän koronavirukseen liittyen. Tulee koko ajan niin kuin tilastoja, moniko on sairastunut, moniko on kuollut, mutta missään ei tilastoida ainakaan hirveän julkisesti sitä, että moniko on parantunut, moniko on ollut täysin oireeton, kellä menee itse asiassa hyvin. Ei koko maailma ole päättynyt, mutta me ihmiset ollaan niin valtavan ohjelmoitavissa. Ja tämä on nyt se asian ydin. Ja tämä kurssi on sulle ikään kuin vastalääke siihen kaikkeen, mitä koko maailma nyt globaalisti yrittää sulle syöttää. Ja mä nyt en puhu mistään salaliittoteoriasta tai mistä, vaan mä puhun ihan siitä sun omasta hyvinvoinnista ja energiasta. Tämä kurssi auttaa sua olemaan riippumaton ton sun ympäristön suhteen. Niin pitkään kun sä reagoit koko ajan siihen, mitä sun ympäristössä tapahtuu, niin sä et voi saavuttaa todellista vapautta tai hyvinvointia. Ja tämä kurssi antaa hypnoosin tehokkaat työvälineet siihen, että sä oikeasti pystyt valjastamaan itsestäsi käyttöön ne voimavarat ja resurssit, millä oikeasti on merkitystä. Heräskö sulla jotain tuosta niin kuin ajatuksia, mitä mä voisin täsmentää tai kysyä? Mulla on tässä niin kuin lisääkin kyllä ajatuksia tulossa, mutta nyt tähän väliin hyvä tauko ehkä ottaa. Joo, siis ei mulle oikeastaan, toi on niin kuin hyvin perusteellista ja tuntuu just siltä, mitä itse koin, kun kävin nämä kurssit. Et silloin mulle tuli kokonaan uusi käsitys hypnoosista, että se häipyi kyllä niin täydellisesti se lavahypnoosi-illuusio ja se, että se olisi se tarkoitus hypnoosilla, koska se tarkoitus on aivan joku muu ja itse käytän ja olen muuten tämän kurssin jälkeen kyllä toki tehnyt ihan pieniä hypnooseja muutamille ihmisille ja se tuntuu todella hyvältä ja se on äärimmäisen turvallista, että sen ole mitään hätää. Joo, ja varsinkin tämä kurssi, niin tämähän on todella turvallinen, koska tässä fokuksessa on se kurssin osallistuja. Eli tämä on oikeastaan mun mielestä, mikä hypnoosissa on parasta, että tämän kurssin jälkeen sun ei välttämättä tarvi mennä kenellekään hypnotisoijalle. Että hei, hypnotisoi mut, koska sä osaat rentouttaa itsesi, osaat rauhoittaa itsesi, sä osaat viedä itsesi ja sun aivosi ja sun hermoston niin levolliseen tilaan, että ne ohjeet ja suggestiot, mitä sä haluat antaa itsellesi, niin ne menee perille. Ja tämä on yksi iso ero, mitä niin kun, mikä hyöty niin kun hypnoosilla saadaan, on se, että monihan meistä on kuullut positiivisesta ajattelusta. Eli vaikka sitä, että olen terve ja olen voimakas ja olen hyvinvoiva ja saan elämääni niin sitä, mitä mä haluan. Niin se on kaunis ajatus, mutta se, että me hoetaan pelkkää positiivista, ei itse asiassa muuta sitä kaikista tärkeintä. Ja se kaikista tärkein on se tunnetila, missä sinä elät. Meillä on olemassa tämmöinen ajatus-tunnetoimintaketju. Kun me saadaan ajatus, niin se ajatus synnyttää meissä tietynlaisen tunteen ja se tunne synnyttää tietynlaisen toiminnan. Ja niin pitkään kuin se meidän suggestio on vain ajatus, mihin ei liity tunnetta, niin se ei vaikuta itse asiassa siihen meidän kehoon juuri millään tavalla. Ja jos me halutaan saada oikeasti sitä hyvinvointia ja hyvää oloa tämmöisessä tilanteessa, että me oikeasti jaksetaan, niin meidän pitää saada se ajatus sinne tunteen tasolle, sinne kehoon. Ja kun me saadaan sinne tunteen tasolle, niin silloin meidän keho itse asiassa alkaa toteuttamaan
vähän voisi sanoa, että meissä avautuu tämmöinen niin kuin oma lääkintäkaappi. Eli sun aivot pystyy itse asiassa valmistamaan kaikenlaisia kemikaaleja, kemiallisia yhdistelmiä, serotoniinia, oksitosiinia. Ja on itse tutkittu, että jos ihminen on tehnyt hyvän meditaation, itsehypnoottisen meditaation, niin hänen oksitosiinitasot, eli hyvän olon hormonitasot, voi olla yli 200-kertaiset normaali. Ja jos miettii, että mikä se oksitosiinin tarkoitus on, niin sehän on vaikka se, että äiti muodostaa hyvin voimakkaan yhteyden omaan lapsensa, omaan vauvansa. Se tapahtuu oksitosiinin kautta. Niin näillä keinoilla sä pystyt itse asiassa nostamaan niitä sun omia oksitosiinitasoja todella ylös. Ja se itse samalla lisää sitä sun immuniteettia. Ja mikä parasta, mikä tässä mun mielestä kaikista parasta, varsinkin tässä tilanteessa, kun monella ihmisillä on ongelmia ja haasteita, niin me jäädään hirveän usein jumiin sille ajattelun tasolle, missä ne ongelmat sijaitsee. Ja muuttamalla sitä sun sisäistä tunnetilaa, sä pystyt nousemaan sen niin kuin ympäristön yläpuolelle. Ja kun sä nouset sen sun ympäristön yläpuolelle, niin sulle tulee automaattisesti parempia ajatuksia, parempia ideoita. Ja kun sulle tulee parempia ajatuksia, parempia ideoita, niin se yhtäkkiä huomaatkin, että ei vitsi, että mun elämässä itse asiassa onkin tämmöisiä uusia asioita, uusia alkuja, uusia työmahdollisuuksia. Eli se, että mä haluan vapauttaa tämän kurssin avulla ihmiset siitä dilemmasta, että meidän tarvitsisi jatkuvasti reagoida siihen, mitä meidän ympäristössä tapahtuu, ja antaa sen todellisen voiman sille, kenelle se kuuluukin, eli sille yksilölle itselleen. Eli se ihminen pystyy luomaan niin kuin itsestä käsin just sellaisen todellisuuden kuin itse haluaa. Ja tämä ei ole mitenkään ristiriidassa sen kanssa, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Vaan kyse on siitä, että miten sä suhtaudut asioihin. Eli se on niin kuin se, mitä mä haluan tässä niin kuin oikeasti antaa. Ja tämä kurssihan on, tätä on käynyt nyt muutama sata ihmistä, tätä uutta kurssia. Mä oon sitä kurssia kehittänyt koko ajan saatujen palautteiden perusteella. Ja mä oon edelleen siinä kurssilla mukana, että jos sä osallistut tälle kurssille, ja sä voit edelleen toivoa ja kysyä multa uusia ajatuksia, uusia videoita, ja mä teen niitä sen koko ajan. Ja vaikka tämä kurssi on niin kuin heti saatavilla, niin se koko ajan päivittyy. Mutta se palaute, mitä mä oon saanut, niin on huikeeta. Ja yleensä ne viestit, mitä mä saan tästä kurssistakin, niin on sille, että Sami, sä et ikinä usko, mitä mulle tapahtuu. Joo. Ja sit se kertoo, että mun elämään tuli tämmöstä, mä sain tämmöisen työpaikan, mun parisuhde on parantunut, mun hyvinvointi on parantunut, mä oon lopettanut tupakan polton. Eli siis se, että kun ihmiset pystyy alkaa tekemään oikeita päätöksiä oikeissa tunnetiloissa, niin se koko elämä voi muuttua niin kuin näin. Ja se on mahtavaa. Ja se on se, minkä takia mä teen tätä työtä. Ja se on se, minkä takia mä niin kuin joka päivä opiskelen jotain uutta ja autan ihmisiä ja teen videoita. Ja että se niin kuin motivoi niin valtavasti se palaute, mikä mä tästä saan. Kyllä. Mä muistan, kun me aloitettiin NLP-kurssit, että kuinka uskomattoma, sellainen euforinen olo oli pelkästään siitä tajunnasta, siitä, niin kuin siitä, että siellä näki niin selvästi sen, että mikä se ajatus on, mitä tapahtuu, miten mä liikun, miten mä toimin, millä tavalla se vaikuttaa toiseen ihmiseen. Ja nämä kaikki muuttuu tavallaan itsestään sitten, kun pystyy rentoutumaan ja pystyy saavuttamaan sen luottamuksen, niin koko se mikroilmeskenaario muuttuu ja se toimintamalli muuttuu. Ihmiset suhtautuu suhun yllättäen uskomattoman erilaisella tavalla. Ja näistä olisi vaikka kuinka paljon juteltavaa, mutta kyllä mä uskon, että tämä niin kuin meni perille. Ja laitetaan tähän, mä luulen, että tämä riittää hyvin. Kerroit asioista. Joo. Ja mä voin täysin vilpittömästi suositella käsittämättömän edullista kurssia, joka on kulta-ajan kaupassa tarjolla. Ja sulla on siihen vielä tällainen bonus, niin kuin ajankohtainen juttu. Niin kuin sä sanoit, että sä päivität Joo. sitä koko ajan, ja viimeinen Kyllä. juttu, joka siellä on, niin mikä se on? No itse asiassa mä oon rakentanut sinne ja parhaillaan editoimassa sitä. Eli sinne on tulossa tämmöinen hyvin syvälle vievä hypnoosi. Ja tämä hypnoosi vie sen kuuntelijan niin syvälle, että sen ihmisen parasympaattinen hermosto rentoutuu, eli se hermosto, mikä itse pitää huolen siitä sun niin kuin hengityksestä ja sydämen sykkeestä, eli se, mihin sä et pysty oikeasti vaikuttamaan tietoisesti. Ja tämän hypnoosin tavoite on se, että se ihminen rentoutuu niin syvälle, että me voidaan sen avulla itse asiassa tehostaa sen ihmisen, sen kuuntelijan
immuunipuolustusjärjestelmän toimintaa. Tämä ei ole sinänsä sen kummempaa kuin olen seurannut tieteellisiä tutkimuksia hyvin tarkkaan se, että minkälaisiin tunnetiloihin ihmisen pitää mennä, jotta se voi paremmin. Ja tämä hypnoosi on niin kuin täsmäisku siihen, että ihminen pääsee hyvin syvään rentoutuneeseen olotilaan, missä mä annan suggestioita, eli tämmöisiä hypnoottisia käskyjä, mikä tehostaa sitä sun alitajunnan toimintaa, että ihminen pysyy terveellä. Pitkä selostus, mutta siis se on hyvinvoinnin ja terveyden tämmöinen erikoishypnoosi, mitä mä en koskaan aikaisemmin julkisesti antanut. Mä oon tehnyt yksilöllisesti näitä, mutta nyt mä ajattelin, että tehdään nyt tätä kurssia varten, niin saadaan sitä hyvää sitten lisää jakoa. Hienoa, se on mahtava juttu ja ihana päästä tällaiseen syvärentoutusjuttuun, joka on optimoitu ajassa, koska mä uskon kyllä siihenkin, että tämä aika elää, kaikki muuttuu, kaikki etenee, värähtely kohoaa ja niin edelleen, ja siksi päivittäminen on kyllä päivän sana kaikessa tekemisessä. Kyllä, juuri näin, juuri näin. Mutta hei, mä luulen, että tämä oli tässä. Kiitoksia, joo, Sami, hurjasti, ja kannattaa mennä sitten tonne sivulle katsomaan ja lukemaan lisää, ja siellä on sun semmoinen esittelyvideo, joka itsestään jo herättää semmoisen valtavan hyvän olon tunteen, kun sen vaan katsoo ja kuuntelee. Eli siitä voi lähteä liikkeelle. Siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Kiitos sulle. Kiitos, Sami. Moikka. Moikka. Moro.